Tänään on sunnuntai ja olisi tarkoitus nostaa maksimi ykköset jalkakyykyssä, penkissä ja maasta vedossa. Katsotaanpas tuo virallinen aamupaino tähän. Kahdeksankymmentä piste kahdeksan ja siihen tulee tuo kameran paino vielä. 80,3 on virallinen paino. Katsotaanpas, mitä tässä painossa nousee. Ne on nyt nostettu ja kotiin palattu. Ja
Ja yllätti kyllä itteni ainakin, että mitenkä rankka oli vetää kolme tuommoista raskasta liikettä ja vielä maksiminostot kaikissa, niin yhdeltä kerralta läpi. Aikaa mulla meni tuossa 2 tuntia, kun tein nämä nostot. Sen verran tuli lepäytyä tuossa välillä. Ja joka lajissa tuli omat ennätykset joka tapauksessa. Ja penkissä oli ehkä oikeastaan ainut semmonen, mihin en oo oikeastaan itse tyytyväinen. Että ilmeisesti tuo kyykky, kun oli tuossa alla, niin se vaikutti tähän penkkaamiseen sen verran, että siitä ei oikein parasta saanut irti. Toisena ehkä syynä niin voi olla se, että otin liian löysästi tämän kuluneen viikon tässä ennen näitä nostoja, että tuntui, että semmoinen paras tatsi oli hukassa melkein näissä kaikissa lajeissa. Mutta nyt on niinku tehty tämmönen ensimmäinen tasotsekkaus ja katsotaan nyt, miten tästä jatkuu nämä treenit eteenpäin ja miten ne voimat lähtee tuosta kehittymään. Selvä.